Mikähän täällä homman nimi? Ei oo neljää vielä aamuyö ja koirat inisee ja tuolla jotakin hästästä tapahtuu tuolla. Se onkin kauan alautus eessä. Sain rintamaan, sieltä on tulossa, mutta... Toista näyttää lämpötila nyt, että aika lämmin keli on tulossa. Siinäpä sitä ollaan taas kerran passissa. Tosi nätti aami, mutta katsotaan tuleeko niitä kyyhkysiä. Tässä nyt on 5 passia rinnakkain. Niinkö poispäin? Nouda. Tänne. Hienosti. Hyvä. Hienosti. Hienosti. Irti. Voi miten hyvin. Tuossa. Poikkien yli. Ohi meni. Ei ammuta. Ensimmäinen paukku ammuttu ja ohi. Joo, nyt se lento alkoi. Tuolla eessä lentää 2 tai 3 tuolla, siellä sinun päin. Oot sä kyllä hirveen rahallinen koira, oot. Hyvää. Vaikka paukkuu, niin ei pahasti inise. Jatkole. Menivät kyllä hirmo vahtia lentää. Tuossa ei se tule. Tippuko siitä? Istu. Nouda. Hyvä, hienosti. Hienosti, Osva. Ei. Ei sitä purra. Aukastaan sulle verhoa tuosta. Nouda. Hyvä. Irti. Hienosti. Hyvä. Hyvä.
tuossa, kato. Kymmeniä lintuja. Ei ammuta vielä. Rauhassa liihottivat sieltä. Tulee takaisin tuolta kohta. Nyt ammutais tulla. Nyt on ihan matalalla hirmuinen parvi. Usva, istu. Istu. Tuolta reunasta lentelee. Tuossa tulee yksi. Tuossa tulee parvi. Hyvä, tänne vaan. Sieltähän se tulee se lintu. Minä näette mihin sä menit. Irti, hienosti. Hyvä. Onko vähän suus höyhenissä, onko? Näyttää ehti. Uspa. Nouda. Piti lähteä Usvan kaveris, kun liiti tänne kauemmaksi. Missä lintu? Missä lintu? Nyt kyllä teit typerän tempun. En outanut. Niin. No. Flinkkari. Se on varmaan löytänyt sen linnun ja... Linkutti niinkö? Nyt eksy minusta. Tuolta... Nouda. Nouda, nouda. Tän. Hienosti. Hyvä, hyvä. Toten. Hienosti. Irti. Hienosti. Hyvä. Mä en tiedä, onko tämä blinkkari tämä koira. Se ei otakaan niitä. Todella huono asia. Sinne liiti yksi tuonne haukun reunaan. Totta, löyttääkö se Usva sen? Löysihän se. Hyvä. Hyvä. Totanne. Janosti. Hyvä. Irti. Hyvä. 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 Hienosti löysit. Hyvää harjoitusta Usvalle, että ei heti noudetakaan. Tuossa sieltä tulee vielä noo. Tuosta tulleet. Ei, menivät sieltä ohi. Tuossa tulee ees. Ei kehto noin kauaksi. Tässä on Usvan kanssa odoteltu, että milloin noudetta. Paukkuu vaikka kuinka paljon. Ja... No niin. Nouda. Tuohon ihan lähelle tippu. Nouda. Nouda. Lähelle tippu ja siinä vaan istu vieressä. Tuo tänne. Tän. Hienosti. Irti. Hienosti. Hyvää. Tuolta annetaan vähän namia sulle, sieltä namia, sieltä niin. Hyvä. Hyvä. Tuosta hyvä.
Hyvä. Missä lintu? Hyvä, sieltä. Missä, missä? Etsi, etsi. En tiedä, blinkkasko tuolla. Molemmin puoli oli tota mennyt. Se jätti sinne. Löysitkö sen? Hyvä. Hienosti irti. Hienosti. Hyvä. Hyvä, löysitän sinä se. Hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Noita me etsitään. Rutvalla nouto kesken. Hyvä, hienosti. Irti, hienosti. Hyvä. Hyvä. Se oli hyvä lintu. Hyvä. Hyvä. Niin. Hyvä. Mitään päältä kulma tulee lintuja. Rupes pikkusen vilikastumaan. Niin. Sä lähit jo paukkunouttoon semmoinen 10 metriä, mutta sit tulit kun huusin, niin takaisin. Älysin huuttaa. Ei tullut paukkunouttoon. Niin hyvä. Missä on? Nyt haisee. Noniin. Hyvä, siellähän se oli. Hyvä. Hyvä, hienosti. Hyvä, hienosti irti. Nouta. Nouta, nouta. Nyt ei ollut kuin 5 metriä nouta. Mut olisiko iske tuonne mettään? En tiedä. Irti. Kartaut. Siellä tulee 2 tuossa eessä. Katot suoraan tänne. Näetkö? Matiaksen päin. Tuossa kato kartta. Tulee eteen. Matias, eikö se tullut alas? Tuli. Joo. Tuossa parvi eessä. Tullaanko? Nyt laittaa heti noutamaan. Nouda. Se jäi ellaan. Hyvä, irti. Mikä on suunta? Suunta on... Se on haavasta vasemmalle, mutta minkä verran? Etsi. Nyt se tuli se sahe. Kohta on märkä mehtä. Jos mä oon täällä piilossa ja tulee vasta sitten esille, kun niin. Paaka. Matias. Hirmu parvi ja ihan matalla. Vielä tulee yksi tuossa perässä. Siitähän se sae alako sitten. Niin. Kato ottaan kaavanko sitä kestää. Äsken tuossa yksi iso parvi tuli ihan tuohon naapuripassin läpi. Suoriltaan tänne mehtä, että ei paljon kaarelleet. Joo, kohta käydään vaihtamassa sinut tirreen.